7, 6, 5, 4, 3. Keittis oli Robin Vihar Rangolt, Karl Tolangost, Jaanas, Karl Martinson, Ritaud, Rapakiisil, Kavasta ja Epper. After 2 minutes for each second, the top riders are Hendrik Lemming in first place, followed by Robin Vance in second place, followed by Richard Lemming in third place. Minuutit 3 minuutit, esimene oli 4-23, lisät 4 Tolangolt sai. Jaanus 6, Rangolt 7, Karl Martinson 8, Marko 9, Taanas 10, Risto 11, Epper 12. Toiset viime Rohani, vahe alla 3 sekuntia. Niin, ja teisellä 4 siis Vihar, Karl, Tolangolt, Robin. Seuraavaksi Epper.
Niin, ihan sitten auto siirretään. Mutta auto siirretään ja siirretään seisoo autoottaja. followed by Rihard Lehman in second place, followed by Carlton Smith in fifth place. 5-1 Rihard Lainelas, kappas seuraa etenkin. Auto näkyy sitten travalla vaikka. Joo. Toivottavasti toivottavasti. Toivottavasti saa. Hengissä antaa rampaa Rihard. Rampaa seinään. Tomakas pohjassa. Rihard 4. Rihard päällä kohta sekuntit. Niin, Rihard sieltä päällä, se on kettiin, niin sen on tästä päästä. Rampaa saa Rihard on saa kamas. Se ei ole kuin 2 minuuttia vasta sekuntit. Followed by Randy 20 minutes in fifth place. Joo, rata, siinä on itse puutella. Aika just. Rata tulla toisena yläkolmana, Rampaa 4. Rihard. Se tulee 2 minuutit. Rampaa Rihard vielä on vähän avautunut. Rampaa paljon satuksia välja, kun ei ylikonnossa ja sisäkaalla takaisin, kun Rihard on ergoitit. Täällä siirretään vähän Rampaa Rihard vielä monta. Niin harkkasin vielä viidehän, tai tässä tulee ja sellaisen vaan. Ja Rihard, se leikattu Rampaa tuli tehdä. Rihard on toinen, on kolmas, on toinen. Onko lähtenyt sinulle ilmat täällä? Mitä? Onko kuinka pilotti mitä turvaa, ei ole kyllä ratasti järjellä. Ei matkuttanut kuudes. Ei luottanut 22 sekuntia, se on näitä viimeinen rinta. Monta hetkiä, siis onko näitä sitten, että se ei härkellä. Siitä siinä etsimätön. Millaiset tuli kaikille toi varmasti. Auton matastuutu. Matastuutu on se päivä, ei päästä näkyä. Matas.
hard lane cut. Randolph all cut. United States US cut. Carl Martinson cut. Stavano lì due. Hunter Hayden cut. Marco Physical cut. Ja, we gaan weer naast de baan, weet je. Score. Let's take it. Johnny Starr The biggest reason for that was over the hard kick. For you want to go to the camera, for you want to go to the camera. All drivers are finished.